No niin, idioottien esi-isien jalanjälkiä tutkimassa tässä jälkiviisaana. Jälkiviisaus on viisauden lajista parhainta, siinä on nimittäin kaikki oikeassa. Ollaan Kiuruveellä Luupujärven rannalla ja entisellä rantatöyräällä. Järveä on laskettu 3 eri kertaan tuolla 1800-luvulla, ensimmäisen kerran 1700-1800-luvujen vaihteessa ja sitten pari kertaa 1860-64. Ja tuossa on pyykki, joka erottaa silloisia kuivia maita ja nuo on sitten niin sanottuja vesijättöjä. Ja mistä hommassa on kysymys? Silloin siihen aikaan Suomessa maatalous ei ollut ihan semmoisessa hapeessa kuin se on kenties nykyään. Viimeisin isompi nälähätä ennen tätä järvenlaskua oli ollut 1600-luvun lopulla. Olikohan 1695-97. Ja siinä 1800-luvulla useampiakin huonoja vuosia. 1850-luvulla oli Krimin sota, joka näkyy Suomessakin sillä tavalla, että tuolla rannikolla Oolannin sotana käyty sotaa tuhos Suomesta viljavarastoja. Elikkä britit kävi vähän ampuilemassa täällä ja meiltä hävis viljoa ja se sitten näkyy paikka paikoin nälähätänä. Sitten siinä oli muutamia huonoja vuosia ja kun se maatalous oli vähän semmoista kaskikulttuuria siihen aikaan, niin se viljanviljely ei, taikka viljoa ei kerta kaikkiaan tullut. Ja sikäläiset viisaat oli sitä mieltä, että viljan kasvuolosuhteita pystyy parantamaan soita ojittamalla ja niin kuin sitä vettä hävittämällä, eli veet niin kuin vesi oli heidän mielestään niin kuin syyllinen näihin toistuviin halloihin. Eli hallahan on kasvukauden aikana lähelle nolloa taikka miinukselle painuva lämpötila, joka sitten keskeyttää viljan tulentumisen. Ja viljasta ei sitten tule leipäkelepoista taikka syöntikelepoista, vaan se menee karjan rehuksi. No niin, eli tässä taustaa, minkä takia näihin järvenlaskuihin on ruvettu, eli tarkoituksena on ollut edistää maanviljelystä ja ihmisten hengissä pysymistä. Ja lähdetäänpäs toikkaroimaan tuonne lähemmäksi järveen. Siellä on taustalla 1740 annettu suoasetus. Ja asetuksen sisältö lyhykäisyydessä oli semmoinen, että kuivalla maalla ei tarvinnut minkäännäköisiä lupia ojittamiseen. Toisin kuin ehkä nykyään. Eläkkö on sääntö Suomi. No, se ei ole. Sehän on hyvä asia, että kontrolloidaan ihmisten tekemisiä, kun aina on semmosia köppäviuhkoja, että ne ei välitä niin kuin yleisistä pelisiäännöistä. Sitten joku jos ihmettelee, että minkä takia sitä peltomaata tai niittyä piti ruveta järvestä tekemään, niin tässä näkyy tässä tiellä syy. Eli Savossa nämä muat, niin nämä on moreenimaita. Eli tuolla mäellä kivetöntä maata ei ole olemassakaan. Me ollaan nyt kivipenkan päällä.
Nämä kivet on ajettu kiviraanioista tuolta mäeltä. Siihen aikaan, kun on käsipelissä touhuttu, niin kivet on ollut melkoinen myrkky sille viljelylle. Ne, jotka asuu tuolla Varsinais-Suomessa ja Pohjanmaalla, ei välttämättä kykene hahmottamaan, että kuinka kivistä voipi mua ollakaan. No, asia siksi. Eli Kangasmailla se peltoviljely oli niinku vaikeampaa ihan puhtaasti kivien takia. Ja etittiin tietysti helppoa ratkaisua ja se ratkaisuhan löytyi nykyään parjatuista turvemaista ja sitten näistä vesijätöistä. Se vuoden 1740 suoasetus oli semmoinen, että järviä pystyi laskemaan, toki luvan kanssa, mutta alussa riitti niin kuin yhden ihmisen tahtotila siihen laskuoperaatioon, kunhan oli sen järven osakas jollain lailla. No, nehän on helppoja järjestää semmoiset osakkuudet. Eli periaatteessa vaikka joku täysin ulkopuolinen, kun osti pikkuläntin maata, pääsi järven osakkaaksi, niin pystyi laskemaan järveen ihan ranta-asukkaista piittoomata. Sitten siihen tuli sitten tiukennuksia, että piti olla isomman porukan hyväksyntä ja totta kai sitten hallinnon hyväksyntä asiaan. Ja näitä järvenlaskuoperaatioita tehtiin Suomessa, nyt muistelen ulkomuistista, niin ehkä joku pari tuhatta kappaletta. Ja ehkä niistä kuuluisi on tämä Höytiäisen tuolla Pohjois-Karjalassa tapahtunut lasku, joka pikkusen riistäytyi käsistä. Ja siellä laskettiin, oliko 8-9 metriä veen pintoa. Tässä Luupujärvellä ei ole laskettu kuin semmoinen noin 2 metriä. Ja nyt se tietysti se, että minkälainen mua ala paljastuu sen veenlaskun seuraaksi, nämä riippuu siitä, että kuinka jyrkät on rannat, taikka kuinka alava se rantamaisema on ollut. Tällä järvellä se ensimmäinen operaatio on 1860. Nyt en löytänyt arkistoista täsmällisiä tietoja, että ketä on ollut laskemassa ja minkä verran sitä on laskettu. Sitten isompi lasku on ollut 1860-64. Eli tuolta lasku on jo kaivettu, tai laskujokkeen kaivettu syvemmäksi. Ja tähän nyt on tullut niin kuin mehtä. Tuolla on tuolla vähän ylempänä vielä nykyään niin peltoa. Sitten tässä on mehtä välissä ja sitten tuolta pajukon takkoa kuumottaa tuommoista luhtoa. Ja näiltä luhilta on jossain vaiheessa sitten tehty elukoille heiniä. Elikkä nämä on ihan oikeasti ollut niin kuin sen tavoitteen mukaisessa käytössä. Ja siihen aikaan se tietysti se heinänteko on ollut semmoista, että siellä on viitakkeella niitetty ja sitten koottu semmosiksi. Ei ne nyt kerppuja ole, sen oikein joku viisaampi, minkälainen on semmoinen heinänökkönen. Haravalla ja käsin sitten lyöty seepäälle tai koottu muuten kassoihin. Ei muuten kuin lattoon. Jossain paikon vielä näkyy täällä rantaluhilla semmosia kassaan painuneita latoja, jossa ne on säilytty ja sitten talvella ajettu navettaa elukoille. Paljon parjat
kutistetuille piereskeleville naudoille. Siihen aikaan se maito ja liha on ollut varsin tarpeen. Ja nyt kun ollaan täällä pohjoisemmassa Suomessa, niin se vilja ei ole ollut semmoinen päätuotantosuunta. Ihan sen takia, että se halla on monesti ollut se vieras syksyllä ja vilja ei ole kerennyt tulentua, niin se nurmen viljely tai nautakarjan pito on ollut niin kuin huomattavasti varmempi tuotantosuunta. No, sen asian ymmärtäminen niin kuin vaatii vähän maatalouden ja historian tuntemusta, että ymmärtää. Mutta, maailma muuttuu Eskoseni. Eli nykyään meillä on vähän toisenlaiset tarkoitusperät näille järville. Eli se pää hyödyntämistarkoitus on virkistyskäyttö. Eli ihastellaan ja kalastellaan ja hiihetään ja jotkut ajellaan moottorikelkoilla ja nuorisorälle ja autolla jäällä ja niin edelleen. Kalastus on ehkä se niin kuin tämmöisestä oikeasta hyötytarkoituksesta varmaan suuri. Ja nyt myön tietysti surraan jälkiviisaana, että on menetetty virkistysarvoja, kun se veenpinta on laskettu. Luupujärvessä on tehty 97 veenpinnan nosto. Semmoinen 30 senttiä nostettiin vettä. Pikkusen saatiin ehkä järven tilaa parannettua. Tämähän koostuu ei yhdestä järvestä, vaan neljästä eri järvestä, jotka on yhteyksissä toisiinsa. Tähän kuuluu Luupujärvi, joka on isoin. Sitten meillä on siellä Välijärvi, Yläjärvi ja Kaislanen. Ja kolme viimeksi mainittua on itse asiassa lähes umpeen kasvaneita kaislikoita, saraikkoja. Eli siellä ei ehkä, järven nimellä se kulukoo, mutta ei paljon vappaata vettä ennen näin. Kuuluu Natura-verkostoon, eli tähän on muodostettu luonnonsuojelualue. Ja syynä on, että tämä on lintuvesi. No, tämmöisen tavallisen tallaajan näkökulmasta se tarkoittaa, että täällä on hyvästi sorsia. Onneksi siihen ei ole vielä puututtu, vaan saadaan sorsastoon. Mutta se tavallaan se kriteeristö on tullut muutaman lajien, muun muassa suokukkojen ansiosta. Eli ollaan luonnonsuojelualueella. Nämä operaatiot tässä, mitkä Jooni on aikanaan tehnyt, niin on tehty ennen luonnonsuojelualueen perustamista. Eli ajelin tuolta mäeltä vanhat kiviraaniot tähän ja tuommoisen kanavan kaivo, että päästiin omasta rannasta venneellä järvelle. Joo, mutta otetaanpa kuvoa vähän tuolta toisesta kohti, niin ei tarvitse tätä pelkkää risukkota katella. Tuolla voi olla sen verran vesi lähellä sarraikon pintoa, että siellä voi ottaa joku mukava märkä yllätys. Siellä on jo kalamiehet jäällä. Se osaa kalan tuska olla kova. Tässä nyt ehkä ruppee valakiemaan, että mikä se on tämmösen lasketun järven niin kuin se probleema. Ollaan yhdellä isolla lahella ja taivanlahella. Elikkä rehevä järvi.
Tänne tulloo ravinteita. Ravinteita tuottaa maatalous, metsätalous. Aikanaan metsäojitus on tuonut tänne kiintoaineksia ja sitten täällä on useampiakin turvesoita. Ne on tuonut tänne humusta, jotka on sen vedenlaskun jälkeen madalluttanut tätä järveä entisestään. Ja nyt kun se tuo vesikasvi on semmoinen, että kun se älyää, että nyt on vähän vettä, niin se juutas ruppee kasvamaan. Ja se kun saapii pääsä pinnalle, niin se kuollut kasvusto sitten, kun painuu tuonne pohjaan, niin se ruppee vielä madaluttamaan lisää. Eli tässä ollaan vähän semmoisessa kierteessä. Ja tätä on tietysti yritetty hoitoa niittämällä. Eli tänne on niitetty väyliä, että vesi kiertäisi jälleenkin rannassa ja kasvillisuus pysyisi vähempänä ja tietysti se veen nosto sitten. Ja tilanne on nyt mikä on tämä. Jälkiviisaana on helppo viisastella, että ei olisi kulkee pojat pitänyt järveen laskea, olisi paljon parempi järvi meille nyt. Mutta se on tuo nälkä jännä asia, että kun se on monelle pää elinkeino. Jotkut siis sitten pystyy olemaan jonkun päivän syömätäkin, mutta viikkotekki on jo melko tiukkoja. Se on siihen maailman aikaan ollut leivästä pulaa ja ennen kaikkea se epävarmuus siitä, että onko sitä leipää vai ei. Ja se on pistänyt tekemään tämmöisiä asioita. Ja me ollaan, tiedättekö, nykyaikana ihmiset ollaan ihan yhtä tyhmiä. Jos mietitään oikeasti isoja asioita, niin esimerkiksi mikromuovia. Just kuuntelin uutisia tuossa, niin jos ei ihan väärin muista lukua, niin 150 miljoonaa tonnia on meillä tällä hetkellä maapallon merissä on niin kuin muovia. Ja se on sieltä meillä kierrossa. Ja kun se hajoo, niin sitä on sitten meillä kohta verenkierrossa. Ja me kun ei vielä tiedetä, että mitä se siellä verenkierrossa tekee. Toinen on ydinvoima. Helvetin hyvä asia. Mutta ajatelkeepa minkälaiset riskit siinä on, jos se joku laitos posahtaa. Taikka tuo meidän Itä-Hurjo saapi päähänsä kätteen ydinaseet. Ja niin edelleen. Saastuminen on maapallon yksi ongelma. Ja meillä on tiellä maapallon kantokykyyn nähden liian paljon immeisiä. Puhtaasta veestä ja ruuasta tullaan muutaman 10 vuoden sisään ihan huutava pula. Mutta käypäpä vielä yhdellä kohteella ihmettelemässä järven näkymät. Siinä on se pohjapato, joka nyt pitää Lupujärven pintoa yllä. Näkyy sinne rappua oloon. Tänne on valtiovallan tuella ja avustuksella ja suunnittelulla tehty uimakopit. Sanoisin, että on kyllä melko vähällä käytöllä. Se on tuo joessa uiminen. Ainakin tähän aikaan vuodesta varsin haasteellista hommaa. Joskus on penskaan kanssa käyty ongella tässä. Vielä semmonen asia tuosta peltonäkymästä, että vaikka meikäläinen on tehnyt niinku ikänsä töitä metässä ja on henkeä ja verreä mehtä immeinen, niin Jounin sielussa asuu vielä maanviljelijän sielu. Semmoinen ajatus, että meistä kukkaa ei tule syömätä toimeen. Ja jos joku kuvittelo, että siinä vaiheessa kun hätä tulloo, niin sitä saapi kaapasta tai ulkomailta sitä ruokkoa. Jos se hätä on sielläkin ulkomailla, niin jokaisen napa on niinku
oma napa on lähempänä kuin toisen napa. Ihan turha kuvitella, että sitä ruokkoa tulloo, jos me ei sitä itse täällä tuoteta. Historiata pitää katsoa taaksepäin. Ei tästä ole kuin 80 vuotta, kun Suomessakin myskettiin aseiden kanssa. Ja nyt tapellaan Ukrainassa. Se ei se tulevaisuuden näkymä ole semmoinen, että aina tulloo seinästä rahoja. Sähköä tulloo töpselistä. No niin, pessimisti ja pasiivisti täällä huastella. Tultiin toiselle puolelle järveä. Tuossa minun selän takana on laskujoki, johon nämä veet purkaatuu. Ja tuolla on meikäläisen kotitila. Ja joo, meikäläinen on syntynyt 66. Elikkä on tällä hetkellä 58-vuotias. Ja lapsuudesta on semmosia muistikuvia. Tuossa on se joki tuossa kanavan takana. Ei siis tämä ei ole se joki, vaan tuossa vähän matkan päässä noitten sarojen takana. Niin tästä luhalta tehtiin heinä. Ja se oli niin märkä kesä, että se ei kestänyt majorilla ja myöhemmin valametilla aio, niin sitten isä niitti viitakkeella ja myös seivästettiin. Siihen aikaan seivästys oli niin kuin se heinäntekokonsti tässä meillä. Sitten kun vähän vaurastuttiin, niin ruvettiin paalluuttamaan. Itsellä ei ollut paaloa jotain milloinkaan, mutta aina jostain joku tuli rahalla paalloamaan. Tai sitten kotiin levältään. Suotta uskoa, että on joskus seevästetty. Ja tämä rantapeltohan olisi tietysti tässä veen alla, jos tätä järveä ei olisi laskettu. Tuossa vajion saan metrin päässä on vanha rantatööräs. Se näkyy huonosti, mutta kyllä siinä semmoinen kinkama on olemassa. Ja vesijätöstä semmoinen kuriositeetti, että monesti siinä sen homma on hoitanut niin sanottu järvenlaskuyhtiö, eli ne puuhamiehet on perustanut sinne porukan. En tiedä, mikä lie ollut yhtiömuoto, mutta joku kompus joka tapauksessa. Ja hyö on sitten jollakin perusteella jakanut ne paljastuneet muat. Ja siihen on liittynyt semmoinen hallinnon niin kuin erikoisuus, että ne muat on ollut verovapaita. Eli pitkähän Suomessa oli pinta-alaverotus ja nämä vesijätöt oli sitten verosta vapaita ja niitä käsiteltiin irtaimena omaisuutena. Niitä sai vaihtoa ihan niin kuin mitä tahansa tavarata. Ja aikain saatossa ne omistusjärjestelyt muuttu, sanoisinko, varsin sekaaviksi. Ja sitten jossain vaiheessa 1900-luvulla tuli laki, että tilat sai kohdallaan olevia vesijättöjä niin kuin lunastoa. Ja niistä on sitten enemmän tai vähemmän riielty näistä vesijätöistä. Kas kun näihin tuli peltoja ja sitten joillekin kohti kasvoi mehteä, niin niillä rupesi olemaan sitten arvoa. Ja aina kun on jollain kohteella arvoa, niin siihen kohdistuu niin kuin erilaisia intressejä. Ihan niin kuin mehtään kohdistuu erilaisia intressejä tänä päivänä, niille on huomattu, että nämä on niin arvokkaita, paitsi hiilensidonta mielessä, niin luonnon monimuotoisuus mielessä ja virkistysarvo mielessä. Ja totta kai sitten metsäteollisuuden raaka-aine mielessä ja niin edelleen. Ja
mikä on tietysti johtanut siihen, että mehtiä ja niiden hoitoa on sormittamassa vähän jokainen sen maanomistajan lisäksi. Eli mitä ei tietysti tapahtuisi, jos niitä arvoja ei olisi olemassa. Mutta tämä pitkä suorna, minkä takia Jooni on tämän videon tehnyt, on se, että jälkiviisaana on helppo olla. Vierestä on hyvä sanoa. Mutta nämä ratkaisut on tehty niiden olosuhteiden ja niiden tietojen valossa, mitkä sillä hetkellä on ollut olemassa. Ja ei siellä niin kuin, tuskin ne niin kuin vittuillessaan on näitä järviä siellä laskenut. Kyllä siinä on ollut leivästä kysymys ja elämisestä ja elinkeinosta ja toimeentulemisesta. Nyt on helppo sanoa, että joku muu ratkaisu olisi ollut parempi, mutta enpä tiedä yhtä kohetta, jossa olisi pallautettu tasan tarkkaan siihen vedenlaskua edeltävään tilaan näitä järviä. Sinne on rakennettu kesämökkiä ja tehty peltoa ja on teitä ja siltoja ja kaikkea mahdollista, jotka sitten jäisi veen alle, jos tätäkin nostettaisiin, niin jossain tuolla sitten kulkisi järven pinta ja salaojat pellois huonommin ja niin edelleen. Ehkä se kuitenkin on sillä, että se ei ole se virkistysarvo tai kalojen arvo noista urheista kalamiehistä huolimatta sitten niin tärkeä, että me oltaisiin valmiita uhroamaan näitä nykyisiä taloudellisia arvoja. Muistan silloin 90-luvulla, kun tämä vähäinen vedennosto niin kuin tähän oli virreellä, miten vaikea prosessi se tuntui kylällä olevan. Että toiset vastusti henkeä ja verreä ja toiset sitten ajoi sitä korotusta henkeä ja verreä. Tuossa on semmoinen paikka, että penskänä käytiin aina heidän teon välissä uimassa. Se oli vähän semmoista pölystä touhua, kun pikkupoikkiin tehtävänä oli olla kuorman päällä. Ensin tietysti tappipoikana ja sitten haravamiehenä ja, tai haravan varressa ja sitten kuorman päällä polokemassa ja heinälaossa polokemassa. Niin sanoisinko niin kuin kohtuullisen pölyistä touhua, kun niitä heiniä yritettiin niin kuin kuivaksi tehdä. Mutta hyviä muistoja on jäänyt niistä. Ojassa oli, nämä pellot oli silloin vielä sarkaojissa, niin ojassa oli aina kylmeen kotikaljoa peilarissa. Jumalauta, se maistui niin kuin hyvältä se puurtamisen välissä, kun kävi vähän emaalimukkiin kookkosemassa kotikaljoa. Näin se kulkee aika kuin kultaa muistot. Mutta tämmönen tarina järven laskusta ja jälkiviisaavista. Se on moro.